Multa on kyselty paljon, että millä meriteillä mä oon coachi tai että mikä koulutus mulla on. Jos lähdetään siitä koulutuksesta, niin mä oon PT-koulutuksista sitä mieltä, että se on aika ohkanen meriitti, koska kuka vaan voi ostaa PT-tutkinnon itselleen. Mun mielestä kuka vaan, joka on itse hyvässä kunnossa, joka on edes yhden pikkuaskeleen edellä jotain toista treenaajaa, voi olla aika lailla coachin määritelmä. Mutta sen lisäksi mulla itse asiassa on ollut PT-todistus jo monta vuotta, jonka mä oon saanut korkeakoulusta, johon mä oon ansainnut paikkani, joka on yksi Suomen halutuimmista ja vaikeimmista liikunta-alan kouluista, eli liikunta-alan ammattikorkeakoulu Vierumäellä. Lisäksi mä oon valmentanut asiakkaita vuosia. Viimeisin PT-firma, jos mä oon ollut duunissa, on sellainen, jossa valmennus on kalliimpaa kuin missään muualla Suomessa, mikä kertoo siitä, että ei voi olla huono coachi, jos sinne on päässyt ylipäätään valmentamaan. Ja siellä mun lyhyin asiakassuhde oli 4 kuukautta. Ja halvin hinta asiakkaalle olla mun valmennuksessa oli 450 kuussa. Mä myös oon vuosien ajan kerännyt 10 asiakkaalta palautetta ja huonoin arvosana, jonka mä oon saanut mun asiakkaalta mun valmennuksesta, on ollut 10. Mä haluan muistuttaa siitä, että täällä TikTokissa mun nimi on Coach Rantanen, mutta mua ei kiinnosta esiintyä mun coach-auktoriteetilla. Ja se, miten mä itse teen asioita tai miten mä annan mun mielipiteiden pohjalta vinkkejä täällä, ei liity mitenkään siihen, millainen mä oon coachina mun asiakkaiden kanssa.